Kiitos. Anne Rautiainen Suomen ladusta olen minä. Ja minäkin harrastan vaan käsitöitä. Ja itse asiassa tulin ajatelleeksi, että teinhän mä himmeleitä. Mä oon osannut nyplätä joskus. Mä kudon jo virkkaan. Mä oon tehnyt tuohesta kaikenlaista. Mä oon tehnyt itse paperia. Ihan kaikkea. Tosi kiva. Käyn myös kaustisilla ja Folklandialla. Ja mun mielestä tää on siinä tavalla hienoa, että kun te ajattelette näitäkin asioita, mitä tänään on sanottu ääneen, te löydätte omasta elämästänne varmaan vaikka kuinka monta elävää perintöä, mitä te teette joka päivä tai joka viikko tai ainakin vuosittain sen sanomisen lisäksi. No joo, Suomen Latu on siis valtakunnallinen ulkoilujärjestö, emme vain hiihdä, vaan me ollaan ulkoilujärjestö. Ja meillä on 84 000 jäsentä, eli tosi mittava määrä ihmisiä on meillä mukana. Toimitaan 200 yhdistyksessä, jotka toimii usein paikkakunnalla. Hyvinkään Latu, Nurmijärven Latu, Helsingin Latu tyyppisissä paikallisyhteisöissä. Ja jo kauan sitten, silloin kun Unescon sopimus ylipäätänsä astui voimaan, tai vähän sen jälkeen, niin meille tuli ehdotus, että eikö jokamiehen oikeudet voisi olla osa tätä Unescon aineetonta elävää kulttuuriperintöä meillä täällä Suomessa. Ja ajattelin asiasta tuon taivaallista silloin, mutta ajattelin, että totta tosiaan, joo, kyllähän se voisi olla. Se on aineetonta, se on elävää, me toteutetaan sitä jatkuvasti ja se muuttuu ajassa. Ja asia jäi muhimaan. Ja silloin en tosiaan tiennyt mitään, nyt ollaan viisastuttu. Ja tavallaan mä ajattelin tänään kertoa teille, jotka ette ole ollut mukana ehkä edes wikiluettelossa, niin sitä, miten me on päädytty tästä ajatuksesta tähän hetkeen. Mutta mä oon täällä mukana ja ollut jo itse asiassa aika kauan. Miten jokamiehen oikeudet liittyy Suomen Latuun? Ne liittyy sillä tavalla, että meillä on joukko avainlajeja, ulkoilulajeja, joiden edestä me tehdään enemmän töitä. Tarkoittaa, että me koulutetaan, järjestetään tapahtumia, tehdään materiaalia, pidetään esitelmiä, luentoja, mitä hyvänsä milloinkin tarvitaan. Avainlajeja on esimerkiksi geokätköily, mistä oli kuva tuossa alkudiassa siinä. GPS-paikantimen avulla etsitään luonnosta tietynlaisia piilotettuja aarteita. Se on elävää, se on muuttuva, siihen on otettu digitalisaatio mukaan. Sitten harrastetaan perinteistä hiihtoa, pyöräilyä, talviointia, retkeilyä, salakävelyä. Ja valtavasti eri lajeja myös vesillä, ei vaan maa-alueella. Ja mikä meidän toiminnassa siirtää tällaista perinnettä ja osaamista sukupolvelta toiselle, on esimerkiksi metsämyörätoiminta. Metsämyörä on semmoinen pieni peikkohahmo, joka seikkailee metsässä ja erityisesti opettaa lapsille niin kuin luonnon, ei tuntemusta, vaan luonnossa olemista, sen aistimista, aistien kautta siitä voimaantumista tai eläytymistä. Muumien ulkoilukoulut, muumihiihtokoulu, joku on ehkä ollut sellaisessa joskus. Luonnossa kotona on päiväkodit, on päiväkoteja, missä lapset on suuren osan ajastansa koko ajan ulkona. Ne voi syödä ulkona, ne voi myös nukkua ulkona. Ja mun oma lapsi on ollut Luonto Eskarissa, jossa ne teki myös jotkisenkin kaikki esikoulutehtävät ulkona. Se oli tosi hienoa. Sitten on joukko tapahtumia, mitä meillä on ympäri Suomea jatkuvasti pyörimässä. Ja itse asiassa, jos ajattelette, niin joka miehen oikeudet liittyy kaikki näin. No vaikka ei olisi ikinä kuullut Suomen ladusta mitään, eikä se kiinnostaisi pätkääkään, niin Leena Marsio sanoo joskus aina, että se on niin kiva, kun sä esität niitä lukuja. Tässä on, mä otin tällaisen aika vakuuttavan listan erilaisista luvuista, että mitä me suomalaiset tehdään luonnossa, kuinka me siellä liikutaan, miten toimitaan ja mitä siellä harrastetaan. Ja itse asiassa tämä on kaikki joka miehen oikeus. Mä luulen, että tunnistatteko itsenne aika monelta riviltä. Ei tarvitse nostaa käsiä ylös, mutta uskon niin.
Ja mä väitän, että se meidän luontosuhde tai se, mikä me ymmärretään metsäsuhteeksi, niin olisi tosi erilainen, jos meillä ei olisi joka miehen oikeutta. Oletteko te ajatellut, missä te voisitte liikkua, jos meillä ei olisi sitä? Omalla maalla, kuinka monella on oma metsä? No vähän. No sen lisäksi tietysti, jos valtio tai kunta erityisesti osoittaisi jotakin hyvää hyvyyttään, jonkun alueen virkistyskäyttöön, niin sillä voisi liikkua. Mutta on olemassa iso osa maailman maita, että jos sä kuljet tietä pitkin ja hyppäät ojan yli metsään, niin joku voi tulla räyhäämään sulle. Meillä ei Suomessa käy niin, ja se on ihan valtava mahdollisuus. Ja tavallaan jokamiehen oikeus on meille sellainen itsestäänselvyys, jota me ei ehkä edes ajatella käyttävämme niin paljon kuin me sitä oikeastaan käytetään. Se on myös tiedostamiskysymys. No. Edetään tarinassa. Suomi ratifioi sopimuksen. Ja Leena Marsio lähestyi minua jokseenkin sen kaltaisella postilla, että tervetuloa kokoukseen, joka on, en muista nimettiinkö se jo silloin luontoringiksi, mutta kuitenkin kerrottiin, että nämä jokamiehen oikeudet on hyvä idea, ja se kuuluu sellaiseen aihepiiriin kuin luonto ja maailmankaikkeus. Apua. Luonto ja maailmankaikkeus Suomessa. Et niinku, mitä kaikkea elävää perintöä, kulttuuria, meillä liittyy luonto ja maailmankaikkeuteen. Multa tippu hanskat. Et ei hyvänne aika, se on niin laaja, että et on niinku, ei mitään mieltä. Ei kerta kaikkiaan yhtään ajatusta. No ehkä ne jokamiehen oikeudet, nyt eikö mitään muuta. Sen sijaan esimerkiksi pelit ja leikit kuulosti paljon konkreettisemmalta, että no siitä mä osaan sanoa jotakin. Mutta kuitenkin siellä luontoringissä oli jo ehditty pureskella asiaa ja oli kokouksia, joissa esiteltiin erilaisia asioita, joita tähän ehkä voisi kuulua. Se oli inspiroivaa ja avaavaa. Ja tavallaan se laajensi omaa ajattelua ihan valtavasti. Se oli tosi hienoa. Siellä myös verkostoiduttiin, mihin täällä on viitattu jo useamman kerran. Se on tosi arvokasta antia, mitä tämä kaikki prosessi voi antaa. No, päästiin siihen wikiluettelon kohtaan tässä tavallaan ajallisessa polussa. Pyydettiin kirjoittamaan wikiluetteloon juttu jokamiehen oikeuksista. No, työtä käskettyä ryhdyttiin tekemään. Tuli joukko otsikoita, joihin piti löytää vastauksia. Ja ne otsikot ja kysymykset oli jollain tavalla ihan uusia. Piti miettiä, että mikä on se minun elämän perintöni ydin, mikä on se sisältö. Ja niin kuin Matti sanoi, että mikä on oikeasti se juttu, mitä me halutaan suojella? Ketkä tätä toteuttaa, millä tavalla sitä toteutetaan? Ketkä käyttää, ketkä suojelee turvaa ja niin edelleen? Ketkä on meidän toimijoita tämän asian ympärillä? Ja itse asiassa vaikka sen itse asian, eli jokamiehen oikeudet, mä osaan ihan järjettömän hyvin. Voi tulla kysymään vaikka unista asioita, saako murhaisen munia kerätä. Pystyn vastaamaan, mutta sitten kun lähti ajattelemaan tämän Unescon kannalta asiaa, niin tulikin siihen, että niitä vastauksia pitää oikeasti etsiä. Ja se oli tosi antoisaa. Mä koen, että siitä sai paljon itsellensä työkaluja. Ja niin kuin näkökulmaa, laajuutta. Wikiluettelosta kirjasin itselleni muistiin myös sen, että mun mielestä on tosi hienoa, että Suomessa on lähdetty tekemään sitä ruohonjuuritasolta ja että sitä voi koko ajan täydentää. Koska eihän siitä valmista voi tullakaan. Ja se on mun mielestä merkille pantavaa. Sitten hypättiin yhden kohan yli. Päästään wikiluettelosta kansalliselle listalle. Ja tällä hetkellä siellä kansallisella listalla on ne 52 erilaista elävää perintöä. Siellä on muun muassa metsäsuhde, siellä on lumileikit,
jokamiehen oikeudet ja sienestäminen. Sitten kun näitä alkaa purkamaan, niin tosi moni asia menee päällekkäin jonkun toisen asian kanssa. Ei niitä voikaan rajata niin, että jonkun asian raja menee just tästä ja se loppuu siihen ja siitä alkaa toinen asia. Missä menee sienestämisen ja jokamiehen oikeuden? Ei niillä ole mitään rajaa. Ei voi sienestää oikeastaan, jos ei ole jokamiehen oikeutta. Ja niin edelleen. Tuo kuva on meidän Suomen laidun 80-vuotisjuhliin liittynyt sillä tavalla, että jo kauan ennen kuin me tiedettiin, että lumileikeistä tulee osa kansallista listaa, niin me mietittiin, että miten Suomen latu juhlistaisi meidän 80-vuotista taivalta. Ja keksittiin, että me halutaan, että ihmiset tekee meille lumiukkoja. Me tehtiin semmoinen kampanja kuin hashtag ulkona kuin lumiukko. Ja pyydettiin ihmisiä tekemään ja kuvaamaan ukkoja ympäri Suomea. Tammi- ja helmikuussa käytännössä se kampanja loppui just vähän aikaa sitten. Kuvaa ilmastonmuutosta, kuvaa lumileikkejä. Onko täällä joku, joka ei ole eläissään tehnyt lumiukkoja? Tai ollut lumisotaa tai tehnyt lumilinta. Tämä kuvaa myös sitä, että me järjestönä, ulkoilujärjestönä, linkitytään tosi moneen eri elämän kulttuuriperinnön asiaan. Ja me voidaan seistä niin kuin tukevasti kahdella jalalla ja tukea niin kuin tosi montaa eri elämän kulttuuriperinnön kohdetta. Ne on meidän mielestä tosi monet olisi tosi hyviä. Ja sen takia meillä on mietinnän, tai me on niin kuin mietitty sitä, tai me ehkä pelätään sitä, että tästä tulee sellainen, missä meidän pitää asettautua tukemaan erityisesti jotakin aihetta. Me halutaan tukea lumiukkoja ja niiden tekemistä. Se on ylisukupolvista, se on tekemistä, se on aktiivista, siinä on ilmastonmuutosta, siinä on erilaisia välineitä, ihan kaikkea. Ja se on niin kuin elävää. Ja jokamiehen oikeuksia. Ja sienestämistä. Ja suomalaisia metsäsuhteita, joita ilman me ei ehkä liikuttaisi metsissä niin paljon. Ja mä toivon, että meidän järjestönä joudutaan sellaiseen asemaan, että meidän pitäisi valita niin kuin yksi kohde, jonka takana me seistään ja tuetaan. Ja kaikille muille sanotaan, että emme voida ajatella teidän puolesta tai tuottajien puolesta, kun meillä on tämä toinen, jonka takana me ollaan. Tämä on mun mielestä uhkakuva. Mä en tiedä, miten se torjutaan. Ehkä Leenalla on siihen joku konsti tai ehkä se tuodaan meille ilmi, että näin ei tarvitse olla. Mutta toivottavasti niin ei käy. Mattikin viittasi Unesakon koulutukseen, joka oli viime viikolla. Ja mitä ajatuksia minä sieltä sain? 4 päivää tiivistä ja painavaa sisältöä. Keskeistä on se, että jäin miettimään yhä uudestaan ja uudestaan sitä, että mitä me halutaan suojella jokamiehen oikeuksista. Halutaanko me suojella sitä termiä? Ei. Kouluttajat sanoo jonkun toisen asian yhteydessä, että kun se on niin laaja aihe, niin ehkä se pitäisikin palotella. Jos me palotellaan jokamiehen oikeudet siihen varjastamiseen, sienestämiseen, onkimiseen, leiriytymiseen, mihin vielä, niin me voidaan tietysti näin tehdä. Ja sitten todetaan, että tämä on jokamiehen oikeus. Mutta eihän se ole niin, vaan jokamiehen oikeus on se vapaa pääsy luontoon. Joka on mahdollistanut esimerkiksi sen, että mä kiipesin puuhun. Eikä me voida sinne Unesco-listalle listata tai niin kuin eritellä kaikkia niitä toimintoja, mitä me tehdään luonnossa tai ulkona. Ja sanoa, että tämä kuuluu siihen. Koska emme tiedetä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Mitä ihmiset haluaa tehdä ja mitä ne tekee, miten ne toteuttaa itseään tai hakee hyvinvointia luonnosta. Emme tiedetä sitä. Mutta jokamiehen oikeuden sisällä on, sen raameissa on se, että se on aina omin voimin tehtävää liikuntaa ja liikkumista. Ja se ei saa aiheuttaa
haittaa eikä häiriötä ympäristölle. En mä saa katkaista tuota puuta. Mutta jos mä pystyn kiipeämään siihen puuhun, sitä vahingoittamatta, niin mä voin sen tehdä. Eli se on tavallaan tämmöinen ilmiö, joka syö sisäänsä tosi paljon erilaista asiaa. Tämä on yksi, mitä mä pohdin tosi paljon. 4 päivän aikana. Mitä mä toivon tapahtuvaksi tulevaisuudessa? Mä toivon, että tämä koko kansallinen prosessi ylipäätänsä opettaa meitä tiedostamaan yhä paremmin meidän omaa ihanaa. Mä olen sanonut herkkulistaksi sitä kansallista listaakin. Musta se on niin ihana. Sieltä tunnistaa tosi monesta kohdasta itsensä. Mä näen, että se antaa Suomelle ja meidän kulttuurille paljon. Ja se antaa meille välineitä tehdä sitä näkyväksi ja puhua siitä. Ja se on arvokasta. Kuvassa on mun mielestä yksi tapa myös tehdä elävää kulttuuriperintöä. Mulla se oli kello, mä oon puhunut 15 minuuttia. Mä opin tän yhdestä toisesta seminaarista. Yksi toinen ihminen teki näin, kun ei ollut kello siinä. Siinä viedään siis Angry Birdsia potkukelkka viestissä. Yhdistää vanhaa ja uutta mukavalla tavalla. Mutta mitä me aiotaan Suomen ladussa tehdä joka miehen oikeuksille? Meillä on pohjoismaisia sisarjärjestöjä Ruotsissa ja Norjassa, joiden kanssa me on asiasta keskusteltu. Ja me nähdään, että tämä on nimenomaan ehkäpä meidän yhteinen asia. Me ei voida omia joka miehen oikeutta, koska se on tosi samanlainen myös näissä toisissa Pohjoismaissa. Mutta että miten me asian kanssa oikeastaan edetään, miten me osallistetaan eri maissa ja yhdessä maiden kesken toisiamme ja eri tahoja ja ketkä kaikki siihen sitten oikeastaan kuuluukaan. Se on ihan valtava laaja paketti. Ja viime viikon jälkeen siitä jäi pikkusen mutusteltava. Mulla ei ole ihan suoraa vastausta, mikä on meidän seuraava askel. Mutta me kuulostellaan ja ehkäpä me edetään. Köllitään luonnossa. Nautitaan siitä. Se on ehkä se eka. Sitten mietitään, mitä kaikkea se syö sisäänsä. Kiitos.